taustavattu 846. Kiinnitteitä huomioimaan, että ennäs Marjalle jatkaa kohti Tukholmaa hetken kuluttua. Tässä selvelle tehty Forssolan Stinesen vielikennä fyyraukseksi. Viimeinen observeeraa ennäs Marjalla puutettu, niin Stockholmina poikki. Ladies and gentlemen, we are arriving Helsinki. There is a vacation take place for deck number 406. Please note that MS Marjalla will proceed to Stockholm in a little while.